Hei hei arvoisa videon katsoja! Nyt on jotain uutta taas ilmestynyt. Tai ei ilmeisesti edelleenkään kovin uutta. Mutta jotain kivaa tänne on ilmestynyt. Nimittäin tänne on nyt saapunut Sony Bravia ensimmäisiä LCD Sony Bravioita 2005 vuodelta. Tämä on KDL joku, mä en nyt muista sitä tarkkaan, me voi laittaa sen tuohon ylös johonkin näkyville, mutta tosiaankin tässä on ensimmäisiä kunnollisia praavioita. Tämä on 40 tuumonen Muistaakseni noin 40 tuumanen Kyllä se on, koska tämä on KDL 40 jotain, niin se on yleensä se ensimmäinen siinä se koko. Mutta tämä on sitten tämä 700 jotain resoluutiota, eli tämä on HD Ready. Tämä kyllä ö, osaa kyllä 1080 iin mutta tota, sitten kuitenkaan ei ole niinku oikeasti HD. HD tota noin niin, ö, tasoinen, että ei se full HD, taita, siellä on, mutta kuitenkin, tämä ei haittaa sinänsä, koska tämä näyttö tulee olemaan mulla seuraavien niin sanottujen retroprojektien näyttö. Täällä on ö, komposiittia, täällä on vaikka mitä näitä, tota, näitä, liittimiä. Täältä löytyy kolme kappaletta skarttia, mutta sitten löytyy antennia ja, ja, ja tota, niin täällä näkyy jo, niin mä oon tänne jo kromekasti laittanutkin. Ja kaikkea löytyy, siis täällä on vaikka mitä kivaa. Ja sit mitä hienointa, niin tässä näytössä on ropelli, eli siellä on tuuletin tuolla sisällä. Ja joo, tämä on tosiaan, tämä on paksu. Ja tämän television idea tai syy, miksi tämä on olemassa, niin on se, että tota, mä pyysin Facebookissa ö, ihmisiltä, joilla on jäänyt ylimääräisiä jonkunnäköisiä taulutelevisioita, niin kysyin, että jos sellaisen jonkun, mikä on siellä jossain nurkissa, niin voisi mulle lahjoittaa, koska mulla on täällä tämmöinen studio tekeillä niin mä oon tähän seinälle hakemassa televisiota. Ja se ei ole niin tärkeä, että mä menisin tosiaan kaupasta hakemaan sen. Niin, niin tota, mä ajattelin, että oikeastaan se voi olla mikä vaan, että tulisi vaan tohon noin, että se toisi sellaista niin kuin, mukavaa lisää tähän, sit tähän tilaa, mikä mulla täällä niin kuin, on käytössä. Niin, okei, okay, no mä sain nyt sitten tämän näin. Me ei puhuttu tarkemmin, että mikä Sony niin Bravia se on, mutta mä olin sille, että jos se on Sony Bravia ja se on ehjä, niin mä otan sen anyway. Ja sieltä tuli tämä 2005 jättiläismalli, jotenka se ei sitten tietenkään tuohon seinälle sopinut. Mutta tosiaan retroprojekteihin näiden liitännöiden takia mä innostuin tästä, että täällä on nämä kaikki nämä liittimet, mitä niinku, että vanhoja konsoleita ja, ja sellaisia haluaa testata, niin nyt on liittimiä sitten ja saa VHS sun muut kiinni näkätevästi tonne noin, koska kartpaikkoja on niinku jopa huimat kolme kappaletta. Siellä on yksi HDMI-portti vaan, mutta se on nimenomaan hyvä sitten, että mä saan siihen ton kromäkästi vaikka sitten. Ja siis tää on, tää on niinku ihan siis... siis Joo, ei, ei tätä niinku normaali käytössä voi pitää, eikä se tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin sovellu nyt ihan tuohon, niin kuin, mihin se haettiin, mutta tosiaan tälle löytyy nyt sitten ihan toinen, Toinen tarkoitus, että tämä tulee käyttöön todella mulla, että se menee, se varmaan laittaa jotenkin tohon noin, koska tuossa on mun retronurkka, niin se laitetaan tohon noin. Mutta mut mä en ole ihan varma vielä, että miten mä sen, miten mä sen toteutan. Täällä on mulla niinku tämä studion rakennus on vielä kesken, nämä muuttuu tästä kaikki, että tästä avataan esimerkiksi noin, ja sieltä sitten laitetaan, tota noi, niin ää, siinä menee niinku erilaista tekniikkaa noihin kaappeihin, niistä oviet lähtee, että niistä tulee hyllyt esille, ja sillä sinne lataa ja vaikka mitä sitten. Mutta tämä on hitaasti edennyt tämä mun studioprojekti, mutta se kuitenkin etenee. Niin tämä on nyt lisä siihen, mutta eli edelleen mulla on hakusessa sitten se toisenlainen näyttö, se saisi olla mielellä se Full HD-näyttö. Sen ei tosiaankaan tarvi olla mikään huippu hyvä ja uusi, koska mä olen sitä ilmatteeksi pyytämässä tai vaihtamassa sitä pari kahvipakettia. Tämä sain parilla kaljalla. Eli, eli tota noin, niin, vein, vein, muutaman pitkän santun tota noin, niin, ja sain sitten, sain sitten, tämän näin. Et niin, että vähän niin kuin vaivan palkaksi, että jakso, jakso, vaivautua tämän mulle antamaan, niin ihan hyvä diili. Joo, no mutta tässä nyt on tällainen äh, oman aikakautensa huippulaite. Tämä on maksanut uutena silloin aikoinaan useamman tuhat euroa huippulaite silloin. Ja on vieläkin. Tässä on kirkas kuva. Äh, sitä mitä mulla ei ole, niin ei ole kaukosäädintä, mutta ei mä oikeastaan tarvi, että kaikki liitti, mihin pääsee tuosta nurkasta, niin se, se on sitten ihan hyvä. Mutta tässä on nyt kuitenkin näyttö, jolla mä korvaan paljon. Ja tää, tää, just kun mä saan niin monta laitetta tuohon kiinni ja nimenomaan vanhempia laitteita, me päästään tekemään jotain Commodore-juttuja, me päästään tekemään tietokonejuttuja ja kaikkea kivaa niin kuin sillä että tältä ruudulta sitten katsellaan sitä hommaa. Ja kun tää on näin iso, niin onhan se aika absurdia suorastaan, mutta siis onhan se nyt siistiä. Mitä isompi, sen parempi. eikö niin? Joo, ehkä se vie sähköä kuitenkin sen verran, että tämän päivän sähkö sähkö, tota, noi, niin on hyvin innoissaan, kun Janne käyttää ja käynnistää tota, niin, 2005 vuoden Sony Bravia television. Niin <t' true> no, ei tämä nyt ihan, sit, ihan niin paljon vielä, kun ajatellaan jotain plasmoja sun se sellaisia, mutta tota, ei tämä kyllä hirveästi siitä vajaeksi jää, että tota, joo. Mutta kuitenkin silloin, kun projektia tehdään, niin ne ei yleensä hyvin pitkäkestoisia ole, niin, niin tota, ei se haittaa. Mut joo, mulla on seuraavaa projektia tulossa sitten, on, tutustutaan tohon tosiaan tohon mun dyykkauskoneeseen, mikä on tossa noin ja niin päin pois. Mut, mut, tosiaan, joo, hei, hei, lisää niitä näyttöjä sitten, että jos on jotain, niin laittakaa ihmeessä mulle vähän sitten koodia siitä, niin kuin sanotaan, niin, niin, niin tota, lähestytään asiaa sitten uudemman kerran. Tohon tosiaan tarvii vielä sen näytön. Täältä. Tähän. Mistä sulle soittaisi?